Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään aiheena Legend Gathering -trikkaustapahtuma, jossa me treenataan erilaisia temppuja. Käytiin Maavimalassa hyppimässä ja täällä on kovat sessiot käynnissä. Ai. Au.
tuntuu hyvältä, kun on parhaat kaverit täällä kallio myös samaa. Petrus, Janis ja Miro. Siitä iso kiitos Arnelle ja Säästöpankille. Annetaan vielä heille aplodit. Siitä, että... Uusi leveli on avattu. Tämmöstä ei ole nähty kyllä vielä ennen. Legendrikkymin oppilaat puskee kovempaa ja kovempaa.